Hyvää huomenta aamukatsauksen lukijat ja Inderesin kuulijat. Tässä mulla istuu vieressä analyytikko Antti Viljakainen. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Tässä aamukatsauslivessä puhutaan metsäsektorista. Stora Ensosta löytyy Antin kirjoittama ennakkokommentti. Ensi keskiviikkona tulee nimittäin Q3-tulos. Ja puhutaan myös metsäsektorista yleisesti. Sen lisäksi Finnaarista puhutaan hieman. Finnaarilta käytit sanaa jättipotti tulossa kolmannella kvartaalilla. Siellä on hyvin lennelty. Sen lisäksi aamukatsauksessa mukana on Metsoa, Aspokomppia, panostajaa ja muuta. Muuta kannattaa mennä lukemaan. Täällä live-lähetys ei tule heti inders.fi-palvelu valitettavasti, koska palvelussa on hirveä ruuhka tällä hetkellä. Aamukatsauksessa on hyvin suosittu tänään. Sitten ihan vähän historiahavinaa. Mustasta maanantaista on tasan 30 vuotta tänään. Silloin siis Yhdysvalloissa pörssi laski 23%. Ja Suomessakin seuraavana tiistaina lasketeltiin yli 10%. Että maailmanlaajuisesti markkinat laski. Missä sä olit, Antti, silloin, kun tämä tapahtui? Joo, veikkaisin, että jossain tuolla Oulun huudella oltiin. 1,5 vuotta oli ikää, että ei paljon rasittanut musta maanantain meikäläistä. Se meni unnoticed. Joo, itse en ollut vielä syntynyt silloin. Näin, mutta hyvä muistutus sijoittajalle tietysti siitä, että osakemarkkina on volatiili. Tuommoista on tapahtunut, voi tapahtua tietysti myös jatkossakin, eli henkisesti aina kannattaa varautua. Puhutaan ehkä vähän lähemmin, kun tulee itsenäisyyspäivä, niin vähän pidemmiltäkin itse asiassa pörssin historiasta Suomessa. Aion siitä tehdä vähän juttua, mutta se vasta sitten, kun Suomi on lähemmäs 100 vuotta. Mennään nyt tähän itse aiheeseen. Jos aloitetaan metsäsektorista ja erityisesti Storasta, niin mitkä on sun pääodotukset Storan tuloksen suhteen? Kyllähän Storalta on tulossa hyvä raportti, että nyt he pääsee vihdoinkin tuloskasvuun kiinni. Tässä on parisen vuotta mennyt, kun on ajettu näitä isoja investointeja ylös. Ja tämmöiset isot prosessit, joilliset investoinnit, ne aloittaa aina tappiolta käytännössä. Jo käyttökotetasolla ja siihen lyödään isot poistot päälle, niin se voi olla rumaakin se rasitus niin kuin alkuun. Ja Stora on kärsinyt tästä niin kuin tässä oikeastaan 16 vuoden aikana ja H1-17 myöskin. Mutta nyt ne ylösajot on edennyt. Nyt siellä on edelleenkin tehtaita, jotka on tappiolla, mutta ne tappiot alkaa supistua. Ja yleisesti markkinatilanne metsäsektorilla on varsin hyvä. Et Euroopan kartonkimarkkina on tosi kuuma. Puutuotteita menee hyvin kaupaksi. Sellun hinta on nousussa. Ja paperiakin myydään vähemmän huonosti kuin viime vuosina, että ei ne volyymit kasva, mutta tämä niin kuin Euroopan talouden virkoaminen on pienentänyt sitä kulmakerrointa, mitä se markkina laskee. Okay. Lievää kustannusinflaatiota on, mutta ei mitenkään vielä häiritsevää tässä vaiheessa, että kyllä niin kuin yleisesti metsäsektorilta on tulossa hyviä lukuja. Okay, eli yleisesti, joo, eli Metsä Board, UPM, Stora, eli odotat kaikki raportoivat hyviä tuloksia. Joo, kyllä. Stora Enso ja Metsä Board, just kun heillä on ollut näitä investointeja, jotka on ollut tappiolla ja joiden tappiot pienenee, niin heiltä voimakastakin tuloskasvua. UPM:llä on vastassa tosi kovat vertailuluvut, että jos niihin jo yltää, niin se on hyvä suoritus, mutta tietysti absoluuttisesti, jos verrataan, niin UPM näistä kovimmat numerot. Joo. Vielä tässä Q3:lla. Vielä tässä. Moni ihminen lukee sosiaalista mediaa, niin odottaa, että dollarin heikentyminen, että se näkyy näillä, niin näkyykö se jo tässä kolmannen kvartaalilla nämä valuuttamuunnokset? No ei se vielä täysmääräisesti näy, että kaikki yhtiöt suojaa rahavirtojaan ja tämä dollarin heikentyminen alkoi tässä oikeastaan Q2 aikana. Eli vielä niin kuin täysimääräinen vaikutus ei tule läpi, vaan se tulee tuossa Q4 ja Q1 sitten aiheuttaa vastatuulta oikeastaan kaikille näille yhtiöille. Mutta tietysti tässä nyt Q3-raportissa kiinnostaa erityisesti se, että mitä dynaamisia vaikutuksia tällä dollarin heikentymisellä on. Että sehän voi vaikuttaa kauppavirtoihin, hinnoitteluun ja suhteelliseen kilpailukykyihin, jotka taas sitten voi mekanismista riippuen niin joko vahvistaa tai heikentää tämän valuutan suoraviivasta vaikutusta. Että nämä tekijät kiinnostaa erittäin, paljon tässä Q3-raporteissa. Jep, eli fokus siis näissä kommenteissa. Kyllä, kyllä ehdottomasti, että kaikki metsäyhtiöt on herkkiä tälle euro-dollari-valuuttakurssille, koska heillä on paljon dollarimyyntiä ja vähän dollarikuluja. Joo. Muistan aiemmin tässä loppukesästä alkusyksystä, niin avattiin jollakin videolla sun kanssa tätä, miten vaikuttaa metsäyhtiöihin case-esimerkin kautta. Sitten tässä UPM, miten tehtiin. Vaikuttaa suoraan. Joo, se kannattaa poimia ja katsoa, jos tämä asia jää vielä epäselväksi. Sitä peilataan näihin yhtiöille asetettuihin tulosparannusodotuksiin, mitkä ensi vuodelle on, niin että onko ne sitten realistisia saavuttaa, jos niin kuin tämmöinen yksi merkittävä komponentti aiheuttaa vastatuulta. Joo. Ja se
tietysti vielä, kun osakkeita arvioidaan, niin pakko ottaa arvostustasot mukaan tähän keskusteluun. Että vaikka metsäsektorilla menee niin kuin tulosmielessä erittäin hyvin tällä hetkellä, niin myöskin arvostukset on korkeita. Että jos sä veet sanat suusta, mä seuraavaksi kysynyt vähän isoa kuvaa, missä mennään arvostuskertoimista, mutta ne on siis kirjat. No kyllä ne alkaa olla, että ensi vuoden P-kertoimet kaikilla yhtiöillä harukassa 14-16, siellä on jonkun verran parannuksia sisässä, mitkä pitää saavuttaa. Tämän vuoden kertoimet vielä korkeammat, EV-pidot siinä 8 luokassa, price to bookit lähellä all time haita. Kyllähän hyvää on hinnoiteltu kaikkien yhtiöiden kursseihin jo paljon. Eli hyvä on sisällä. Sä et odota siis, kun me ollaan puhuttu paljon, yritetty sijoittajille tätä tuotto-odotuksesta puhua, että vaikka hyviä yhtiöitä, mutta jos te maksatte liikaa, niin se tuotto tulee jäämään heikoksi, niin sä et odota, että nämä tarjoaa hirveän hyvää tuottoa sijoittajille lähivuosille. No en kyllä juurikin tähän arvostukseen perustuen, että ollaan kaikissa vähennä puolella. Joo, se vähennä puolella, siitä. Että se tuotto-odotus ei ole mun mielestä riittävää sitten kompensoimaan niitä riskejä, mitä niin kuin varsinkin keskipitkällä aikavälillä kaikkiin liittyy. Okei. Kiitos Antti hyvistä kommenteista tähän. Mennään tähän lopuksi vielä Finnairi, joka on lentänyt ulos sieltä huonon kannattavuuden metsästä kuin ukkometsä konsanaan. Mitä odotat kolmannelta kvartaalilta? Kyllähän sieltä tulee erittäin, erittäin vahvat numerot. Q3 on Finnairille se vuoden tärkein kvartaali, että olemaan sesonkin päällä. Silloin tehdään valtaosa vuoden tuloksesta. Tämä liikennedata, mitä Finnair on julkaissut, niin sen mukaan kapasiteetti kasvaa 11%, yksikkötuotto kasvaa reilu 3%, eli käytännössä näistä tulee se, että liikevaihto tulee kasvamaan 15%. Kova kasvua Finnairille siis. Joo, ja koska tämä kasvu tulee, se että sun kapasiteetti kasvaa, ja sun kapasiteetin käyttöaste kasvaa, niin se skaalautuu erittäin tehokkaasti kannattavuuteen. Että Finnair rikkoo aivan kirkkaasti viime vuoden Q3 tekemänsä ennätystuloksen. Ja odotan, että pääsevät yli 100 miljoonaa oikeastaan liikevaihtoa tekemään tässä Q3 aikana. Mutta Finnairissa myöskin, että toi tämän vuoden kurssiralli on ollut kyllä niin voimakas, että arvostus on kaikissa suhteissa erittäin kireä. Varsinkin tuo suhteellinen preemio niistä on niin kuin hyvin, hyvin vaikea perustella. Et lentosektori, sitä arvostusta kun miettii, niin sitä ei pidä peilata pörssiin keskimäärin. Et se arvostetaan vähän, tai on aikaisemmin arvostettu hyvin erilaisilla kertoimilla kuin pörssiyhtiöt keskimäärin. Et täytyy katsoa niitä verrokkeja ja sieltäkin vielä valita ne relevantit verkeet. Käytännössä verkkoliiketoimintamallilla operoivat yhtiöt Euroopasta, niin ne on Finnair relevanttia kilpailijakuntaa, ja siellä PE-kertoimet on luokkaa single digit vielä. Että joo, aivan yksinumeroisista puhutaan, kun Finnairillahan ollaan hyvinkin kaksinumeroisissa. Joo, kyllä siellä aletaan 15 jo tämän vuoden tuloksella olla. Joo. Miten tähän mun on pakko ihan pieni mainostus. Sulla on laaja raportti Finnairista, niin siinä on tosi hyvin kuvattu tämän lentosektorin niin kuin makrotekijöitä ja isoja tekijöitä ja tätä just, että minkä takia se on yleensä on hinnoiteltu matalilla kertoimilla. Niin kannattaa käydä Finnairin yhtiösivulta inderes.fi poimassa tämä raportti, ne joilla on Finnairia omissa salkuissaan. Ihan tämän loppuun mä haluan vielä kysyä hyvin tavallaan tuossa, että Finnair on tullut ihan valtava käänne tänä vuonna ja tulosta tulee, mutta tavallaan pitkässä juoksussa, jos mä nyt ostaisin Finnairin osakkeita, niin voiko tässä tehdä niin kuin tenät käytännössä? Ostaa huipputuloksella? No jos historia toistaa itseään, niin se on hyvin mahdollista. Tietysti se, että relevantti kysymys on, että onko Finnair niin paljon parempi yhtiö kuin ennen. He ovat tehneet niin kuin todella paljon oikeita asioita jo pitkään. Sitä pitää korostaa. Ei missään nimessä voi ottaa yhtiöltä sitä pois, että sillä on tehty toimitusjohtaja Vaaraman kaudella ja jo ennen häntä, niin erinomaista työtä ja sen hedelmiä kerätään nyt. Okei, markkinakin on suotuisa. Joo. Mutta ne tietyt toimialadriverit, jotka lentosektoriin liittyy, niin niissä ei ole tapahtunut muutoksia. Että hinnoitteluvoima on edelleenkin kysymysmerkki. Kilpailutilanne on äärikireä. Varmaan maailman yksi kilpailuimmista bisneksistä. Ja mitä tämä tarkoittaa sitten pitkässä juoksussa, niin se jää sitten nähtäväksi. Jep. Näinpä. Yleensä ne alat, missä markkinatalous toimii parhaiten, niin se on sijoittajille surkeampia aloja. Mutta täytyy katsoa, miten onko Finnair päässyt kampeamaan uudelle tasolle tässä. Kannattaa katsoa myös Inderes Roasti,
sen verran vakuuttava vauromo kyllä oli, että täytyy myöntää, että en kyllä saanut kunnolla pihtejä kiinni mieheen. Että on se, se on niin vahva keissi tällä hetkellä. Kyllä, ehdottomasti, että kyllä vauromo oli todella, todella vakuuttava siinä. Että täysin myöntää hattua nostaa. Mutta ehdottomasti. Mä päästän sut nyt töihin. Mennään tästä myös muihin hommiin. Kiitos aamukatsauksen kuulijoille. Käykää lukee tarkemmat kommentit aamukatsauksesta. Jos ette seuraa vielä Stora Ensoa, niin yli 1500 sijoittajaa jo seuraa. UPM:llä on eniten seuraajia. Oliko yli 2000 mennyt jo rikki? Tässä on 1900, mutta UPM oli metsäsektorin kuningas tuolla meidän palvelusta. Okei, UPM on suosituin. Menkää seuraa metsäyhtiöitä ja toivotan kaikille oikein aurinkoista torstai-päivää. Tänään on oikein ihanan näköinen keli. Jos olette töissä, käykää pikku päiväkävelyllä aurinkossa nauttimassa ja virottelemassa itseänne. Mahtavaa, palataan vielä tänään. Kiitoksia kaikille. Kiitos.